Tää ei oo ikinä hyvä saini. Sos, sos, sos. Täällä on ihan jäätävä jäno päästä sisään. It is insane. Käänny mikki tänne! Hello? Oh, thank you! Yeah. Yes, please, thank you! Good service! Can you take lots of pictures? He's her favorite character. Oh, yeah, yeah, thank you! I could take some picture of him alone. Oh, yeah, that would be great. Yeah, that would be great. Ready? Yeah, another one. One more, guys. Eka kertaa Disneylandissa muualle kuin paraatin odotuspaikalle. Eilinen meni vähän hassusti, mutta käydään prinsessapaviljonkiin. Hell yeah. Lumikki. Ihan samaa mieli. Lumikki tai tulikki? Luultavasti. Silloin on tullut kaikki ihan jänniä prinsessa. Oli Tiana ja Mulan ja kaikkee. Voisko? Okei, ei Tiana. Tiana on sitten monta kertaa. Mulan oli... Mä en oo ikinä tavannut Tianaa. Sos. Mulle käy Tiana. Kuka vaan pääsee halaamaan prinsessa. Kaikki on ihan fine. Mutta mieluummin joku muu kuin lumittila. Please. Prinsesspaviljonki on yleensä ollut Extra Magic Time aika auki. Me ollaan ensimmäisenä juostu sinne. Mutta nyt se ei ollutkaan. Ihan hyvä, että jäätiin tapaamaan Max, niin nyt me ollaan tämmössä jonossa. Jonotetaan vähän joku 45 minuuttia tässä ja sit päästään sisälle. Mutta tää on varmaan lyhyin, mikä tää jono tulee olemaan koko päivänä, niin ihan hyvä. Veikkaus on, että päästään peilin kohdalle. Katsotaan. Meneekö sun enää seist? Mä varmaan pääset tästä kyllä ylös. Hello. Kohta lähemmäs 2 tuntia jonossa. Kymmentä vaille 11. Okei, no 1,5 tuntia. Vähän yli 1,5 tuntia. Ei me olla edes... Me ollaan kohta peilin kohdalla. Vähän meni tää meidän arviointi vähän. Onks sä näyttänyt niin pahalta siellä? Ei niin. Siis toi jono näytti tosi lyhyeltä ulkoa. Mä en tiedä mitä en ole. Oh well. Nyt on mennyt 2 tuntia, kun tultiin tähän jonoon. Vartti yli 11. Ja tässä on vielä muutama perhe. Thank you.
In a bookstore, yeah, both of us. Yeah. My dream job, I'm sorry. Yeah. What books do you like? What's your favorite? Do you have one? Fantasy. Yeah. Okay. Yeah? I have to check my library tonight. Romance. Yes. Like, yay, romance. Do you know my favorite books? So my favorite book is Romeo and Juliet. Oh, that's a good choice. And it's the Beast's favorite too. Oh, nice. It's a pleasure to have one. Of course. Ihana Belle siellä! Päästiin puhumaan kirjoista. Sitten mun semmonen favorite books. Romance, but gay. Mutta nyt me mennään Casey's Corneriin! Yeah. Hell yeah! Best. Lieve, op de foto, mama, had je beloofd. Tell me your journal without telling me your journal. Ihana. Kestä. No ei paha. Tässä on nyt kotiin vietävää. 5 000 Simba. 250 tehty. 81 tuntia mennyt siihen, että se on tehty. Swarovski kristalleja 18 800. No ihme, että sillä on vähän hinta. Adventurelandissa eikä Frontierlandissa käyty, niin nyt tultiin. Pääraja. Siis mä en oo ikinä nähnyt Phantom Manorin jonoa tonne asti. Se kiemurtelee ihan sikana tuolla. Sitten kun muistaa viime kerralla, että se on vielä pidentänyt tuota jonoa tuosta niin. Tuolta. Jep. Tää on niin tottunut, että tänne on se maks 15 minuuttia. Käytiin ottamassa muutamat magic shotit. Jee! Löydettiin semmonen, minkä Suvikin halus. Tai silleen se oli sulla listalla, että olisi kiva ottaa. Niin, päästiin se ottamaan ja täällä oli kyllä niinku, ennen otettu magic shotteja, niin minä vaan näyttää nopeasti silleen, teettää. Niin noit tulee ihan asettelemaan. Tai niinku molemmat missä oltiin, niin tuli asettelemaan silleen kivasti, että
tehkää näin ja teen näin ja teen näin. Dedication. Ranskan masterchefia. Tai olettaisin, että Ranskan. Small World on tämmöisessä tosi isossa rempassa. En tiedä, mitä ne siellä tekee. Mutta aivan ihanat nää seinät. Tää varmaan joku päivä tulee ottaa kuvia näiden edessä. Oli ihana paraati. Mä pidin Instagram-liveä ja tuli ihan sikana interactioneita heillä. Miksei silloin, kun mä vlogaan? Mennään taas käymään Avengers Campusilla. Kyllä. Tässä on semmonen about tunti aikaa ja siellä oli niin jännää eilen. Ei olla yhdessäkään laitteessa tänään käyty, niin vois sitten tuolla Webslingersissa pistäytyä uudestaan, se oli niin hauskaa. Salut tout le monde. Ouais, ok. T'as vu, c'est pour nous tout ça qui a l'accueil, hein. J'ai fait ressentir plein de trucs. Intergalactic travelers detected in the center of campus. Welcome to Avengers Campus, Gamora and Mr. Lord. Monsieur Lord, c'est mon père. Appelle-moi un star. Alors, ouais. Et Gamora, une fois de plus, c'est qui lui, VIP, hein? Avengers Campus was designed by Tony Stark as a hub for innovation and training new recruits. Webslingersiin! Pakko käydä yksi laitettuna. Luki, että 40 minuuttia, mutta me ollaan oltu ehkä vartti jonossa ja me ollaan jo melkein tuolla Tom Holland-alueella. Jaa! Tää on niin hyvä laite. Suositellaan. Ja tää on meidän ainut laite. Ja naurettiin juuri, että 2 päivää ollaan oltu, 2 kertaa ollaan käyty laitteessa, samassa laitteessa. Kyllä. Te ei voi ainakaan sanoa, että me juostaan niissä samoissa laitteissa joka reissu, koska tää on uusi laite. Kyllä. Ehkä huomenna jossain muullakin. Ehkä. Siinä alussa. Se meni ihan silleen wow. Se on erittäin hauskaa. Tossa on oikeesti, kun mulla on alaselkä ihan jumissa tällä hetkellä. Ja sit mä vaan niinku vedän tämmöstä ja silleen juu. Ei ihme, että on vähän kuollut päivien jälkeen. Yep. Oh well. Mutta joo. Lähetään villageen eka syömään ja sit vähän shoppailee. Nyt kun ihmiset on tuolla Islandissa vielä kattomassa Illuminations ja kaikki tämmösiä, niin siellä on toivottavasti vähän hiljaisempaa. Jep. Toivotaan. Tänään ei ole missään ollut hiljaista. Joo, ei tänään ole ollut aika. Jep. Aika paljon ihmisiä. Joka aika paljon ihmisiä. Suvi on taivaassa. Babe! Tuolla on näitä korvia.
se Olipa kerran elämäsarja. Jotenkin vähän samaa hahmodesignia. Niin on. Siis nää tikkarit on ihan parhautta. Ihana. Tän hetken Lego-toive on tämä. Se on upea. Disney Fashion Junior. Glass Factory. Oli se auki. Ooh. Oh, this is cool. Ihan kun täällä on näitä Disney Juniorin tai Disney Fashion Juniorin nää. Mutta siellä on Minna. Voi ei. Yhtäkään laseja ei. Tuolla on tommonen. Mä just kans katsoin. Se gay Disney keso. Cheyenneen kävely. Tänä iltana ei käyty drinksuilla, kun ei vaan niinku jaksa. Ei pysty. Huomenna sitten. Pankki onkin Starbucks. Niin, nyt menisin sanoa, että nyt on pikkusen harhaa johtava, että menee kyllä rahaa. No ei, sinne vaan menee rahaa. Melkein unohdin taas vaihteeksi lopettaa tän. Kätin Starbucksissa. Ostin tämmösen jonkun lime-juoman. Ihan sikahyvää. Ja käyn vähän läpi ostoksia. Katsotaan. Ehkä mä teen ostoksista esittely johonkin. Huomenna pidetään studioilla päivä. Vähän muutakin kuin Avengers Campusia sieltä. Mutta lähinnä Avengers Campusia sieltä. Ja joo. Nähdään ensi videossa. Moikka!